Moikka. Mä yritän nyt jotenkin koota mun ajatukset. Ja kun mulla on niin paljon semmoista pientä sälää, mitä mä haluaisin niin kuin jakaa. Ja toivottavasti mä saan ne jotenkin niin kuin, tuotu esille silleen, että te ymmärrätte. Ja itse asiassa mä haluankin ihan aluksi rukoilla lyhyesti. Pyhä Henki, johdata, mitä mä sanon. Isä, johdata, että ainoastaan Herra, niin kuin ne henkilöt katsoo tämän videon, joille sä oot Herra tämän tarkoittanut. Ja Jumala, anna mulle oikeat sanat ja oikeat asiat, mitä mä sanon. Ja että mä ei jää sanomat mitään, mitä mun pitää sanoa. Ja Pyhä Henki, vaikuta kaikkien kuuntelijoiden sydämessä ja ajatuksissa, että he pystyy ottaa vastaan, mitä sä haluat. Mä haluan nyt uskoa, Jumala, että sä puhut mun kautta, mun hyvin vajavaisella tavallani, mutta joka tapauksessa, tai mä oon vajavainen asti ja näin, mutta Jumala, mä pyydän, että jotenkin isä, että se viesti menisi perille. Joka tapauksessa. Ja Jumala, vaikuta meissä ja puhu mun kautta ja puhu, Pyhä Henki, myös katsojille, Herra, tämän videon aikanakin kaikkea muutakin, Herra, mitä sä haluat puhua ihmisille, jotka katsoo tätä videoa. Jeesuksen nimessä, aamen. Joo, tosiaan niin on tosi pitkä aika, kun mä oon tehnyt viimeksi taas video. Ja on taas ollut nimenomaan näitä pommituksia. Ja se on jännä, että mä en tiedä, onko asia näin. Mä haluan nyt vaan niin jakaa näitä mun omia kokemuksia, koska jos se auttaa jotakuta teistä. Et jos teillä on samantyyllisiä kokemuksia, niin ehkä se voi rohkaista teitä. Ja mä mietin niin kuin sitä, että onko jotenkin, että just kun me ollaan saamassa joku semmoinen läpimurto meidän elämää, tai se joku suuri vastaus, niin onko siinä aina semmoinen sama kaava, mä oon ruvennut miettimään, että vihollinen aina hyökkää siinä viimeisessä vaiheessa meidän identiteettiä vastaan. Ja mä oon semmonen, että mä tykkään katsoa leffoja, lukea kirjoja ja näin. Just katoin äsken taas yhden leffan, tämmöisen seikkailufantasialeffan, missä yksi mies yritti, tai hän oli niin kuin sankari, ja hän yritti tehdä sitä sankaritekoa, se oli tosi tärkeä, hän yritti pelastaa niin kuin koko maailman, ja sitten hänellä oli se viimeinen vihollinen siellä, joka oli häntä vastas, niin se rupesi herjaamaan ja pilkkaamaan häntä, kyseenalaistamaan hänen identiteettiään, rupesi häpäsemään, nöyryyttämään niin kuin sanallisesti, ja niin kuin, koska hän yritti saada sen niin kuin maahan ihan lannistettua, ja ikään kuin ettei hän, tämä mies edes yrittäisi saada sitä esinettä, mitä hän nyt yritti siinä saada, mitä vartioitiin, niin tavallaan niin mut oli niinku semmonen, että tosin tässä elokuvassa niin se mies niin hän oli niin sinut itsensä kanssa ja hän oli kokenut niin rankan elämän, hän oli niin rankka tausta, vaikka tämä on siis nyt fiktio, mutta mun jotenkin koen, että tämä sopii varmaan monien nykypäivän ihmisten elämään, niin tavallaan hän oli sinut sen minuutensa kanssa. Ei hän edes kuvitellut, ei hän ajatellut, että no mä oon nyt joku sankari, mä teen tämän ja mä oon parempi kuin kaikki muut ja näin. Hän vaan sanoi, että joo, että kyllä vähän niin kuin, että tietää, että ei hän ole mitään, mutta kun ei tässä ole mitään muutakaan vaihtoehtoa, että mä haluan pelastaa ne muut. Ne muut on vaarassa ja jos mä en nyt tee tätä, niin mä oon niin kuin tyyliin, niin kuin, että ei tässä ole muutakaan, mitä voi tehdä. Että mä teen niin kuin nyt sen, mikä on, niin kuin on tarpeen. Niin se ei saanut se vihollinen niillä sanoilla sitä lannistettua, sitä sankari, eikä saanut sitä vetäytyä eikä luovuttamaan. Mä huomaan, että meidän vihollinen, eli saatana, koska hänhän on meidän kaikkien vihollinen, niin hän käy just sellaista, ensinnäkin hän käy tätä väsytystaistelua, mutta sitten hän myöskin nimenomaan, kun hän käyttää, hän toistaa, hän käyttää toistoa, hän toistelee samoja asioita, kun jos me tarpeeksi kauan vaan kuunnellaan häntä, niin me saatetaan kohta alkaa itse jopa uskoo niihin hänen valheisiin, että ne onkin niin kuin totta. Ja sitten tämä Lana Wasser, josta mä oon monta kertaa puhunut, kun mä seuraan häntä, niin hän noissa, en muista, oliko hänen Facebook-teksteissä vai kun hän on myöskin tuolla YouTubessa
Hänellä on paljon siellä puheita tämmöisen nimikkeellä kuin Coffee with Jesus, eli kahvia Jeesuksen kanssa. Niin en muista, onko 30 vai 40 videoa sillä nimellä eri aiheista, mutta se otsikko on aina se Coffee with Jesus, niin sieltä kyllä löytyy, suosittelen niitäkin. Niin siellä oli jossain, kun hän puhuu kanssa, kun mä usein, niin kun jos mä huomaan, että mä alan masentua, mä alan olla taas niin kun lamaantua ja taas tulee hyökkäyksiä ja kaikki, niin mä saatan kuunnella itse siis vaikka just näitä Lanan videoita niin, tai sitten muita hengellisiä puheita, missä puhutaan totuutta. Siis totuutta näiden kaikkien valheiden vastapainoksi, niin mä saatan kuunnella niitä niin kuin uudelleen tai monta videoputkea. Koska mä haluan niin kuin ainakin sit sen ajan, mä en kuule niitä saatana valheita. Että tavallaan se niin kuin auttaa ja sit mä ajattelen, että no sit ne jää jonnekin tonne mun mieleen ehkä. Ja Pyhä Henki voi vaikka joskus sit muistuttaakin mua vielä niistä, mitä se puhuu sellana, niin hänkin puhuu tästä. Hän sanoi, tämä on nyt viimeisen, kun hän on niitä videoja viimeisen 2 vuoden ajan siellä julkaissut, niin se oli joku niistä, voi olla vanhemmista videoista, mutta sille ei ole merkitystä, koska mä uskon, että Jumalan sana on ikään kuin tavallaan aina ajankohtainen. Että vaikka hän olisi saanut jonkun sanan 2 vuotta sitten, mutta jos sä kuuntelet sen nyt, sä löydät sen video, sä kuuntelet nyt, niin silloin mä uskon, että Pyhä Henki johti sen sut kuuntelemaan sen nyt, koska se sana on sulle nyt ja se on ajankohtainen. Niin mullekin kävi näin, niin hän sanoi niin kuin siellä, että nyt saatana niin kuin hyökkää kovemmin kuin koskaan meidän kristittyjen identiteettiä vastaan. Ja hän sanoi, että myöskin tämä on sit samalla semmoista aikaa, että Jumala ei ole ikinä sun elämässäsi vielä tehnyt niin syvää perustavanlaatuista työtä sun identiteetissäsi ja sun identiteetin suhteen kuin nyt hän tekee. Eli Jumala haluaa, Jumala haluaa, että meillä on ehjä identiteetti ja että meidän identiteetti perustuu Kristukseen ja siihen, mitä Jeesus on ansainnut, tehnyt meidän puolesta. Että meidän identiteetti ei perustuisi esimerkiksi suorittamiseen tai niin kuin vaikka se voi olla hengellistäkin suorittamista tai semmoiseen johonkin, että yritetään vaikka miellyttää jotakuta tai ylipäätään siis, koska useinhan aika harvan ihmisen identiteetti on täysin ehjä ja meillä on hirveän monilla on rikkinäinen lapsuus ollut tavalla tai toisella ja siellä lapsuudessaan se identiteetti muodostuu, niin tavallaan me kannetaan niitä, ihan vaikka niitä lapsuuden haavojakin mukana me vieläkin saatetaan kantaa ja sitten on aukkoja siellä ja sitten on semmoisia valheita, mitä me on lapsena niin kuin jotenkin omaksuttu, koska lapsi ei osaa oikein hirveän hyvin erottaa totuutta ja valhetta toisistaan, niin me ollaan saatettu niin kuin uskoa sellaisia valheita ja perustaa meidän identiteetti niiden varaan. Niin Jumala haluaa, niin kuin nythän tekee, mäkin uskon näin, että hän tekee niin kuin nyt semmoista jossain meidän ihan tuolla niin kuin meidän ytimessä asti semmoista tosi perustavanlaatuista työtä, koska hän haluaa, että me päästään vihdoinkin vapaaksi kaikesta, mikä kahlehtii meitä. Ensinnäkin mä haluan sanoa, kun mä oon itse semmoinen ihminen, että mä oon joutunut elämässäni eri tilanteissa monien eri ihmisten kautta kokemaan kontrollia ja semmoista rajoituksia. Et mua on yritetty niinku rajoittaa, laittaa muottiin tai mä oon joutunut niinku suorittamaan tai ansaitsemaan sen hyväksynnän tai olemaan se kiltti uskova tai kiltti tyttö tai joku semmoinen, että ikään kuin, että jopa et saadakseni, että mä saisin niinku rakkautta. Vaikka mulla ja meillä kaikilla, meillähän on niinku syntymästä se perusoikeus, meillä on oikeus saada rakkautta ja hyväksyntää tällaisena, kun me ollaan ilman, että me tehdään yhtään mitään. Ja Jumalahan rakastaa meitä jatkuvasti sellaisella täysin ehdottomalla rakkaudella. Ja hän todellakin, hän iloitsee pelkästään niin kuin meidän olemassaolosta. Ja kun hän katsoo meitä, niin mä luulen, että hän usein niin hän vaan hymyilee. Ja joku kuvas, mä muista kuka puhui ja jossain puhui näin, että hän oli yhtäkkiä ymmärtänyt, että kun hänellä oli lapsia, se oli varmaan joku nainen, niin hän sanoi, että hän oli tajunnut, että samalla tavalla kuin hän katselee omia lapsia, hän tykkää katsoa, kun ne nukkuu, pienet lapset. Ja hän rakastaa niitä lapsia tosi paljon, niin hän kokee rakkautta ja semmoista valtavaa iloa ja kiitollisuutta ja kaikki ihania tunteita, kun hän vaan katsoo, niin ei tee mitään, ne vaan nukkuu. Niin samalla tavalla niin Jumala katsoo meitä. Et hän vartioi meidän unta ja päivän mittaan kaikki, mitä me tehdään, niin hän näkee meitä koko ajan. Et Jumala näkee. Sekin mä koen muuten, että mun pitää nyt sanoa
oikein jollekulle, että Jumala näkee. Jumala näkee sut. Jumala näkee sut ihan koko ajan. Ja se ei ole sellaista, että hän kyttäisi jotain, niin kuin, että mitä se nyt siellä tekee ja tekikö se jotain väärää nyt ja oikeeta ja vai mitä, vaan hän, se on niin kuin semmoinen isän katse, joka seuraa sua joka päivä aamusiltaan. Ja mä olen siis, toivottavasti mä oon nyt vähän semmoisen tunteellisella mielellä taas, niin, saa nyt nähdä, jos rupeen itkeen, niin rupeen itkeen, mutta mä oon ruvennut niin kuin ihan miettimään, että on niin kuin semmoiset asiat, mitkä mua ilahduttaa. Mä tykkään esimerkiksi kirjoista, leffoista, saduista, kaikista kauniista, eläimistä, mä tykkään hirveästi eläimistä. Mä en tiedä, mitä mä voisin vielä luetella, mutta mä oon ruvennut niin kuin ajattelemaan, mä oon ollut koko elämäni uskossa, mutta mä en ole koskaan niin kuin tajunnut sitä, että mä oon ruvennut niin kuin ajattelemaan nyt vasta ihan niin kuin viime aikoina, viime vuosina, mitä mä oon niin kuin jotenkin, mä uskon, että Jumala on mun näyttänyt sen, niin että jotenkin, että Jumala on voinut, tai sitten kun mä mietin mun elämää taaksepäin, mitä kaikki, siis jotkut ne parhaat jutut, mitä mun elämässä on tapahtunut, jotkut ihanat reissut, matkat ulkomaille ja muuta, ja joku mikä oli mun elämien täyttymys, joku lomamatkakin ulkomaille ja kaikkea tällaisia, mitä mä en ollut koskaan edes kuvitellut. No mä voin kertoa tämän. Elikkä mä olin olisiko se nyt 5 vuotta sitten, niin ulkomailla, tuo Itävallassa, Saksassa, ja jotenkin niin kuin siihen aikaan, niin mulla oli kauhean tärkeä, tai onhan se nyt vieläkin, mutta silloin niin just varsinkin tämmöinen patikoiminen luonnossa, ja vuorilla ja metsässä, ja sitten mä olin myöskin alkanut harrastaa kiipeilyä, niin sitten mä niin kuin löysin jostakin internetistä, että ulkomailla on mahdollista, Suomessa ei ole tällaista mahdollisuutta, mutta ulkomailla on, eli sä voit harrastaa semmoista niin kuin via ferrata kiipeilyä, eli se tarkoittaa sitä, että sä voit niillä, kun siellä menee ne patikkapulut vuorilla, niin sitten siellä voi mennä näitä ratoja myöskin, via ferrata ratoja, että sulla on niin kuin valjaat, ja sitten sä klippaat itse sillä turvaköydellä siihen vajeriin, niin sä voit yksin ilman, että sulla on niin kuin varmistaja, niin kuin normaali kiipeydys tarvitaan varmistaja, mutta siinä harrastuksessa niin sä voit ihan itse, yleensä monet tekee tämmöiset turistit ja vaeltajat ja semmoiset siellä maissa, niin niillä on reppu selässä ja niillä on yöpymiskamppeet ja kaikki, ja sitten niillä on ne kengät ja ne välineet, ja sitten ne saattaa vaikka niin kuin kävellä sieltä muutaman vuoren läpi. Ja sitten ne yöpyy jossain vuoristomajoissa, siellä on kaikki palvelut, tai sitten jos ei ole palveluitakin, niin muuten vaan siellä. Että tavallaan niinku, et se on aika makea tapa nähdä ne vuoret ja vaeltaa, ja ikään kuin se on semmoinen turvallinen tapa, koska sitten välillä siellä on hakattu semmoisia tikkaitakin, semmoisia terästikkaita sinne kalliolle, että se on semmoinen kuin helpompi tapa kiipeillä, ettei sun tarvitse olla mikään pro. Ja esimerkiksi, niin jos mä nyt tätä asiaa mietin, kuin hirvittävän tärkeä tämä oli, kun mä itse löysin internetistä vaan yhtä. Mä en edes tiedä minkä takia, kun mä kävin niillä sivuilla, kun mä niin kuin suunnittelin tätä lomamatkaa, kun mä halusin itselleni tarjota, mä täytin tietyn määrän vuosia silloin, sinä vuonna, ja mä ajattelin, että tämä on mun synttärilahja, nyt mä juhlin sitä näin, ja mä tarjoan itselleni, hankin rahat ja muut siihen juttuun, niin että mä niin kuin tarjoan itselleni tämmöisen mun unelmien lomamatkasta. Mä paljon rukoilin sen lomamatkan puolesta, ja monet muut rukoili mun puolesta ja mun kanssa. Ja mä olin niin rohkea. Mä normaalisti, se oli mun ensimmäinen ulkomaanmatka, minkä mä itse järjestän. Mä en ollut ikinä ennen järjestänyt mitään tällaista. En ollut muistaakseni ikinä ennen edes hotelleen varannut mistään. Mulla on kyllä kielitaito, mutta mä en ollut tehnyt tällaista aikaisemmin. Ja mä olin ehkä oikeastaan ollut vaan kateellinen joillekin sellaisille ihmisille, kun mä kuulin, että jotkut muut oli tehnyt tällaisia juttuja. Ja mä järjestin kaikki autovuokraukset sieltä. Ja mä jopa ajoin sitä ulkomailla, sekin mua pelotti ja jännitti, mutta uskalsin ajaa vuokra-autoa siellä. Sitten kun mulla ei ollut niinku ketään oikein, kuka olisi tullut, niinku, ketään kaveri, joka olisi halunnut niinku tullut mun matkaseuraksi, ja mä sitten ajattelin, että en mä niinku yksin halua mennä ainakaan, niin sitten mä olin niin rohkea, että mä jotenkin voitin sen semmoisen, että tuntemattoman pelon ja kaiken semmoisen, mä koin, että mä niin kuin sanoin itselleni, että Niina, että jos sä haluat tätä juttua nyt ja sä haluat tänne reissuja näin, niin nyt sun täytyy uskaltaa avaa sun sydän.
Sun täytyy uskaltaa niin kuin, olla avoin ja antaa kenel tahansa mahdollisuus tulla sun mukaan. Ja sit mä tein silleen, että oli semmoinen sivusto, oliko se tämmöinen vaeltavien ihmisten, en nyt sano sitä nimeä, siis ei se ole tämän niminen, mutta se on semmoinen yksi sivusto, missä tällaiset henkilöt, jotka vaeltaa, niin, tota noin, niin he kertoo kokemuksia ja välillä ehkä kysyvät, tuleeko joku messiin mukaan ja tota, olen menossa sinne ja tänne, niin mä ilmoitin niin kuin siellä, pistin ilmoituksen, että lähtisikö joku mukaan. Ja mä oletin, että mä saan ryhmäkasaa, mutta mä en saanutkaan. Ja yksi ainut nainen ilmoittautui. Yksi ainut, suurin piirtein mun sama ikä kuin minäkin. Ja mä lähdin, mä en ennestään tuntenut häntä ollenkaan. Ja me tavattiin lentokentällä Helsingissä. Hän oli muualta Suomesta. Ja tota noin, me oltiin se, tota noin, se oltiks me nyt 8 päivää siellä reissussa. Ja vaihdettiin hotelliikin välillä ja ajettiin vuokra-autoa. Hän ei ollut ikinä kokeillut sitä Viaferrata, enkä minäkään. Kokeiltiin sellaista siellä ekaa kertaa. Pelotti tosi paljon. Se oli valtava saavutus. Mä luulin, että mä kuolen siellä reitillä, enkä kuollutkaan. Ja tota, kaikki tämmöiset. Ja sitten sit oli yksi vuori, missä tota, kun siellä on nyt vuoria Itävallassa, niin tota, missä oli tämmöinen kotkanäyttämö. Eli siellä oli, heillä oli tämmöiset kotkan kouluttajat ja näin, tai lintujen kouluttajat, niin ne oli kouluttanut kotkia ja sitten myös pöllöjä, ja ne antoi semmoisen näytöksen, ne lensi siinä vapaana, ja ne selitti, kertoi kotkista kauheasti ja kaikkea. Me istuttiin siinä niin kuin ulkoauditoriumissa tai semmoisessa siellä vuoren lailla siellä päällä. Ja siis se oli ihan tosi mahtava. Ja mä näin läheltä, kun kotka lensi niin kuin mun tästä ihan läheltä. Ja kun mä koen, mulle kotkat on ihan hirveän tärkeitä, ja mä ajattelin, että mä oon niinku itsekin niinku kotka, niin siis tää matka, mun pointti oli se, että tää matka oli täynnä semmosia pieniä yksityiskohtia, nää oli nyt vaan osa, mä ehtis kertoa edes kaikki, mitä siellä tapahtuisi. Se oli mun unelmia matka, ja se oli ihan mun näköinen matka, ihan niinku kaikki mun semmoista, ja sit Jumala antaa mun ennen matkaa yhtäkkiä, niin kuin ensinnäkin tämä Via Ferrata-juttu, että mä tiedän, että tällaista yleensä on siellä. Ja sitten yhtäkkiä mä löydän tämän kotkajutun, en mä ollut tällaisistakään. Ja sitten kun mä löysin, niin mä tajun, että hei, tonnehan me mennään ja me päästiin niihin paikkoihin. Niin mikä on se todennäköisyys, että kun mä oon lähdössä ulkomaille, että mä löydän tällaisen, mistä mä en ole ikinä tavannut ketään yhtäkään ihmistä, joka olisi harrastanut tällaista kuin Via Ferrata. Ikinä kukaan ei ole mulle kertonut tästä, mä en ole koskaan törmännyt tähän, se mä en edes tiennyt, että tällaista on. Niin mä löydän tämän ja mä tykkäsin, totta kai mä pelkäsin, mutta se oli mahtava juttu. Mä hankin kaikki ne varusteet ja kaikki. Ja sit mä rupesin miettimään, että se oli niin suoraan Jumalan sydämeltä se matka mulle. Niin Jumala rakasti siis mua niin paljon. Sitten mä oon ruvennut miettimään, että hän on voinut sallia, että joku kirjoittaa jonkun tietyn kirjan tai tekee jonkun tietyn leffa, joka puhuttelee, koska hän on ajatellut silloin kauan sitten jo, että Niina varmaan tykkäisi tästä. Niina varmaan tykkäisi tästäkin, tästä se rakastaa. Niin tavallaan, niin kuin, jos me aletaan katsoa niin kuin maailmaa tällä tavalla, se muuttaa ihan muotoa kokonaan. Ja tota noin, niin sitten mä koen, että nyt kun mä puhuin tästä, että kun vihollinen hyökkää meidän identiteettiä vastaan, niin just mun identiteettiä vastaan se on hyökännyt myös. Ja mä oon just kärsinyt tässä nyt siitä, että mä oon ajatellut, että eihän mulla ole mitään annettavaa, että en mä voi tehdä uutta videoa, koska ei mulla ole mitään sanottavaa, ei mulla ole mitään annettavaa. Tää on niin kuin joku rikka meressä tai jotakin. Ja sitten jotenkin mä koen, että sen takia mä jaan tämän, koska mä uskon, että varmaan moni voi olla tämmöinen olo, että sä voit ajatella, että sä et merkkaa tässä kokonaisuudessa mitään. Sä voit ajatella, että eihän sulla ole mitään annettavaa, tai jos sä oot epäonnistunut, tai jos sä oot tota noin, langennut, tai jotenkin sun on vaikea uskoakaan enää yhtään mihinkään, tai sä oot tosi pettynyt Jumalaan, tai ihan mitä tahansa, niin sit sä ajattelet, että saatat ajatella, että no eihän Jumalakaan voi sitten, että tuskin Jumalakaan voi mua käyttää, tai siis kun mä oon vaan tällainen, tai jotakin. Niin tota noin, löysin tämän, mä näytän kohtan kortin. Niin tota, ja mä haluan jakaa tämänkin tarina, koska tässäkin näkyy, mä kerron itse asiassa oikeastaan näitä sen takia, että tässä näkyy Jumalan rakkaus. Et kuin valtavan rakkaudella Jumala rakastaa, ja kuin paljon hän rakasti mua, niin sit yhtä paljon hän rakastaa sua. Niin tota, mä olin työvuorossa yhden kaupan kassalla ja tota noin, siihen tuli kassalle tota noin,
asiakas. Ja tämä tapahtui joitakin viikkoja sitten ehkä. Ja niin mä muistan, mä olin pyytänyt silloin Jumala, että mä sanoin, että kun se on hyvä, kun mä oon tämmöisessä asiakaspalvelutyössä, niin mä tapaan paljon ihmisiä päivän mitä ihan erilaisia ihmisiä. Ja sitten mä niin kuin olin varmaan rukoillut, että Jumala puhu mulle tai rohkaise mua taas tänään jotenkin niin kuin jonkun kautta tai näin. Niin sitten tiiäksä, yhtäkkiä niin sieltä tulee asiakas mun kassalle ja musta tuntuu, että se meinas mennä ensin jopa toisella kassalla. Sitten se viime hetken, mä olin varmaan semmoinen, mulla ei ollut mikään kauhean hyvät fiilikset. Ja sitten se tuli kuitenkin mun kassalla viime hetkellä kääntyi. Ja sitten se rupesi ensimmäisen, se latoi ne tavarat siihen ja sitten se rupesi puhumaan, että se on jännä, että nyt kun on ystävänpäiväkortteja täällä kaupassa, niin hän huomasi vaan, että siellä oli tosi jännä, että on tosi hyvä, että oli uusia tekstejä tullut niihin. Niin yhdessä luki näin. Sitten hän sanoi tämän lauseen mulle. Ja itse asiassa se on ollut tämä kortti, koska mä löysin toisesta CityMarketista, oli yksi CityMarket, niin löysin toisesta CityMarketista tämän saman, niin sen on täytynyt olla tämä kortti. Niin mä koin, että tämä oli mitä Jumala sanoi mulle. Ja tämän, nyt Jumala haluaa sanoa myös sulle, niin mä näytän tämän. Näin. Niin nyt en tiedä, kääntääkö tämä kännykkä tämän sitten lopulta oikeinpäin. Mä näen tämän nyt niin kuin väärinpäin siinä. Eli tässä lukee, kukaan muu ei ole sinä. Kukaan muu ei ole sinä. Ja se sanoi se nainen tämän mulle. Vaan, että siellä oli tämmöinen teksti, kukaan muu ei ole sinä. Ja sitten mä tajusin, että ei sillä sitten oikeastaan ole merkitystä. Ei mun kannata vertailla itseäni muihin ihmisiin. Tai muiden, mun luonnettani muiden luonteisiin, mun piirteitäni, persoonallisuutta, ulkonäkö, ihan mun lahjoja, ihan mitä kutsua, tehtäviä. Ei kannata vertailla, koska kukaan muu ei voi tehdä sitä, mitä mä teen. Ja kukaan muu ei voi tehdä sitä, mitä sä teet. Ja mä uskon, että Jumala käyttää meitä oikeasti tosi spesifisti, eli hyvin erityisesti sillä tavalla, että joihinkin tilanteisiin ja joidenkin ihmisten luo hän voi lähettää vaan sut. Hän voi lähettää, hän ei voi, jos hän lähettäisi jonkun toisen, niin se juttu, mitä Jumala haluaa, että tapahtuu, ei tapahtuisi. Koska siihen vaaditaan se sun persona, sun lahjat, siihen vaaditaan sut. Koska kukaan muu ei ole sää. Sitten mä ajattelin, että jos kerta kukaan muu ei ole niin kuin mä, niin jotain sitten jää tapahtumat, jos mä nyt teen tätä videoa tai käytän niitä lahjoja, mitä mulla on, ja tuo niitä esiin sillä tavalla, kun mä tuon. Ei se ole, se ei ole mikään semmoinen tapa, mikä muilla, ja mä oon erilainen kuin muut, mutta ei mun tarvi ollakaan samanlainen kuin muut. Et tavallaan siinä tulee niinku se, että et just tämän puolesta mä haluan puhua, että me saadaan olla oma itsemme, me saadaan olla oma persona. Jos sä oot tunteellinen, niin tunne. Jumala kestää kaikki sun tunteet. Jos sä oot enemmän järki-ihminen, niin sä saat järkeillä. Jumala kestää senkin. Jumala kestää senkin, jos olet semmoinen, että sä haluat todisteen kaikesta, sä epäilet, niin sä voit käydä näitä keskusteluja Jumalan kanssa ja sä voit epäillä ihan niin paljon vaan kuin ikinä sielu sietää. Ja kuitenkin niin Jumala on niin vahva ja niin suuri persoona, hän kannattelee kuitenkin sua ihan koko ajan, että miten mä voisin näyttää täältä. Mä näytän. No, tässä on nyt tämmöinen tonttu, niin jos sä oot nyt niin kuin tämä tonttu, niin Jumala pitää sua kädessä näin. Että vaikka sä kuin rimpuilisit, huutaisit, heiluisit, epäilisit, makaisit ihan niin kuin tämmöisenä lamaantuneena, etkä sä niin kuin jaksais tehdä mitä, niin silti Jumalalla on ote susta. Tämä on nyt vähän huono tämä kohe. Tässä ei näy edes naama kunnolla, mutta Jumalalla oikeasti on ote susta. Mä tiedän, mitä muutakaan mä olisin ottanut käteen, jotenkin. Ja sitten mä rupesin miettimään, että tosiaan, että niin kuin se mun ulkomaanmatka, se oli vain yksi esimerkki, mutta sitten mietipä hetki sun oma elämä. Kaikki ne sun niin kuin parhaat jutut, mitä sun elämässä on tapahtunut, sellaiset tärkeät kohtaamiset ihmisten kanssa, jotkut ihanat ystävät, mitä sä oot saanut niin kuin lahjaksi, mitä on yhtäkkiä vaan tullut sun tielles, kaikki se apu, mitä Jumala on aina sulla antanut, niin voitko sä ajatella, että se olisi jotenkin ollut niin kuin sun oma ansio, että sä oot sen itse saanut aikaan, että sä voit sanoa, että niin,
että tämä johtuu siitä, kun mä oon niin hyvä, niin kuin hyvä tai että mä itse tämän niin kuin tein tai näin, koska mä uskon, että niin kuin, kun me oikeasti katsellaan näitä asioita, niin me nähdään, että oikeasti siellä on Jumalan käsi ollut koko ajan takana, että me ei niin kuin päästä Jumalaa pakoon, eikä hän koskaan hylkää meitä, ja hän vaikuttaa meidän elämässä aina, ja niin kuin näkymättömilläkin tavoilla. Et jotenkin se on mun mielestä hirveän turvallista. Ja sitten just se, että me nähdään, niin kuin, että ne ihanat kaikki hyvät asiat, ne on tullut Jumalalta. Kaikki se kissa tai se koira, mitä sulla oli, vaikka se sitten kuoli, Jumala antoi sen sulle niiksi vaikka 18 vuodeksi tai 80, no kuinka vaan ne nyt elääkään. Tai se joku ystävä, joka sulla oli, että vaikka se sitten lähti pois sun elämästä, niin sulla oli kuitenkin se 5 vuotta tai jotenkin, tai ilman tätä ihmistä, jonka kohtasit sattumalta, joka sanoi sulle just oikeat sanat, niin sä et kulkisi nyt tätä tietä, mitä sä kuljet. Tai mikä on saanut sut niin kuin tähän kohtaan elämässä, missä oot nyt justiinsa, nyt tässä ja nyt. Niin mä uskon, että sä oot Jumalan tiellä, sä oot Jumalan kanssa kuljet sun matkaa, niin vaikka sun elämässä olisi ollut jotain kamaliakin juttuja, niin jos ne on kuitenkin kaikki johtanut, vaikuttanut niin, että ne on saanut sut kääntyä Jumalan puoleen ja ne on saanut sut valitsemaan Jumalan, niin silloinhan se on ollut hyvä asia. Ja sit mietin niin kuin sitäkin, kun itsekin kun kauan ollut niin kuin tavallaan koko elämänsä melkein uskossa, niin ja mä huomaan, että uskovilla varsinkin, no ei nyt tarvi olla uskovakaan, niin varmasti monilla on sellaista, että on niinku pettynyt Jumalaan. Ja sit kun odotetaan sitä rukousvastausta, sitä ei kuulu, niin me usein petytään ja voi olla tosi vaikea kestää niitä pettymyksistä, kun niitä tulee aina, kun tuntuu, että niitä tulee lisää, niin sitten ei enää, niin kuin, ei vaan jaksa. Niin sit mä rupesin miettimään tässä ihan vähän aika sitten, niin kuin sitäkin, että loppujen lopuksi, että mä en voi sanoa, että Jumala olisi ollut mun uskoton tai että Jumala olisi pettänyt mut, vaikka mä olisin ollutkin pettynyt, koska mä rupesin miettimään, niin, ja mä koin ihan niin kuin Jumalakin olisi sanonut, että Niina, että eikö mä ollut sun uskollinen, etenkö mä oon antanut sulle, niin kuin, no eihän näin sanonut, mä voisin nyt tässä puhua, niin kuin Jumala voisi puhua näin, nyt vaikka tänä hetkenäkin, etenkö mä oon antanut sulle tämän päivän. Enkö mä ollut aamulla sulle uskollinen, kun mä herätin sut ja sä vielä elät ja hengität, etkä sä kuollut. Enkö mä ollut tänään uskollinen, enkö mä antanut sulle heti saman tien sun synnit anteeksi, kun sä pyysit. Enkö mä aina antanut sulle anteeksi, enkö mä aina ottanut sut takaisin, kun sä oot lähtenyt omille teilles ja kun sä oot halunnut tulla takaisin. Enkö mä ole aina niin kuin toivottanut sut tervetulleeksi ja ollut sun uskollinen? Enkö mä ole aina pelastanut sut pulasta, vaaratilanteista? Enkö mä ole pelastanut sun henkes monta kertaa? Enkö mä ole monta kertaa parantanut sut? Vaikka saisit ollut ensi sairas, sä oot kuitenkin parantunut. Enkö mä ole antanut sulle kyky liikkua joka päivä, että sä pystyt liikkumaan ja toimimaan? Enkö mä ole antanut sulle kykyä ja voimia tehdä töitä? Enkö mä oo antanut sulle sitä työpaikkaa, mitä sulla on, tai kaikki niitä, mitä sulla on ollut, tai niitä työvuoroja. Enkö mä oo lähettänyt ihmisiä jatkuvasti sun luo, rohkaisemaan sua, sanomaan sulle, olemaan sulle ystävällisiä. Enkö mä oo ollut uskollinen silloin, kun sinä oot ollut uskoton. Koska tässähän tää on, kun Jumala, siellä on se raamatukohta, kun sanotaan, että vaikka me olisimme uskottomat, on hän kuitenkin uskollinen. Sillä itseään kieltää hän ei saata. Ja sitten on vielä jossain psalmissa on tämä raamatun kohta, että hänen, eli puhutaan Jumalan uskollisuudesta, hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Ja mä muistan, niin se oikeasti mä voin sanoa, että se toimii. Niin semmoisina päivinä on helppo rukoilla itselle suojaa ja sitoo henkivaltoja niin kuin etukäteen ja tukeutuu siihen omaan auktoriteettiin, mikä meillä on Kristuksessa. Silloin, kun sä et ole tehnyt mitään väärää, etkä syntiä, etkä sä oot mukana. Jos sä oot niin kuin semmoinen puhtoinen kuin pulmunen, niin sun on, mutta silloinhan se perustuu sun. Että me taas ajatellaan, että on jotenkin niin kuin
joku meidän ansio. Mutta joka tapauksessa, niin silloin semmoisina päivinä on helppo olla vahva. Semmoisina päivinä on helppo uskoa, että Jumala mut tänään suojelee ja varjelee. Mutta entä, jos sä oot mokannut ja tehnyt syntiä, ja sä oot heikko? Ja mä muistan, että tässä yksi päivä, niin mä koin, ja että mä olin niin heikko, ja mä koin, että mä olin niin heikoilla, ja oli tullut taas jotain hyökkäyksiä, ja mä olin syntinen, ja kaikkea. Mä sanoin, että Jumala, anteeksi kaikki, ja mä sanoin, että mä koin niin kuin koko, niin että mä en ansaitse edes tätä, että Jumala niin kuin suojelee mut tänään, että mä en ansaitse tätä. Niin mä sit vaan sanoin, että mielessäni rukoilin, ennen kuin menin töihin, niin mä rukoilin, että Jumala, mä vaan nyt pyydän, että piilota mut sinne turvapaikkaan, missä on jossain psalmissa myös puhutaan. Ja mä sanoin, että anna sun uskollisuuden tänään olla mun kilpi ja suojus. Että anna sun uskollisuuden olla se kilpi tänään. Kun mä koin, että ei mulla ollut mitään. Ja Jumala oli. Mä voin sanoa, Jumala oli. Mä koin, että mulla oli se suoja. Ja mä tiesin, että mä en ollut ansainnut sitä. Mutta tätä mä tarkoitan, niin Jumala on aina uskollinen meille. Aina. Ja sit mä koin, että mä haluan sanoa sellaisen rohkaisun sanan. No nyt mä liikutun, niin kun on se, mä itse koin, mä oon niin herkkä, että aina kun, tai siis jos mä oon itse heikoilla, mä oon lamaantunut ja masentunut ja pettynyt ja taas luovuttanut ja jotenkin tuntuu, että mä saatan ajatella, että no niin, mä oon pilannut kaiken ja nyt ei tule niitä rukousvastauksia. Mä en jaksanut taistelua loppuun asti ja en jaksanut odottaa ja ynnä muuta. Niin sit jos mä kuuntelen jotain tämmöisiä toisten puheita, kun sit vaikka puhutaan, niin meillä täytyy olla ilman uskoa mahdoton olla otollinen ja meillä täytyy olla usko meidän täytyy nyt, että ei saa luovuttaa ja rukoilkaa loppuun asti ja kolkuttakaa sitä ovea, niin kuin se leskivaimo, joka kolkutti sitä väärän tuomarin ovea öin ja päivin, että se ajaisi hänen asiaan, niin se tuomari lopulta vastasi sitten, kun Jeesushan muistaakseni puhui tämän vertauksen, niin sitten Jeesus sanoi, että eikö Jumala, joka on meidän niin kuin hyvä, hän on niin kuin oikeamielinen tuomari eikä väärämielinen tuomari, niin kuin tämä esimerkin tuomari oli, niin eikö Jumala sitten vielä ennemmin niin hankkisi oikeutta valituillensa, jotka huutavat häntä avuksi yötä päivää. Et minä sanon, että hän hankkii heille oikeuden viipymättä. Niin, mutta siinä on kuitenkin tavallaan aika suuressa roolissa tämä leskivaimo, joka ei luovuttanut. Hän hellittämättä kolkutti ja rukoili, pyysi. Eli se oli esimerkki rukouksesta, hellittämättömästä rukouksesta. Ja totta kai tietysti Raamatussa puhutaan just tästä hellittämättömästä rukouksesta. Mutta mä uskon, että se tarkoittaa niin kuin myös sitä. Siis se ei tarkoita sitä, että sä rukoilisit 24 tuntia joka päivä, sä et kertaakaan lopeta rukousta. Tai että sä et kertaakaan lakkaisi uskomasta tai jotakin. Vaan mä uskon, että se sisältää se meidän taistelu ja rukoustaistelu ja lakkaamatta rukoileminen näin, niin myöskin on välillä aikoja, kun me luovutetaan. Ja välillä me ei pystytä edes rukoilemaan, me ei jakseta rukoilla. Me ei pystytä uskomaan mihinkään. Myös Abraham ja Saara epäili. Ja he sai sen lapsen 25 vuoden odotuksen jälkeen. Mutta se ei estänyt, tai heidän väärät valinnatkaan, koska he hankki sitten sen lapsen, sen orjattaren kautta, ennen kuin he sai sen oman biologisen lapsensa. Mutta heidän väärät valinnatkaan ei estänyt sitä Jumalan lupauksen toteutumista. Ja myöskin, niin kyllä he epäili, Saarakin nauro. Silloin, kun vielä ne enkelitkin tuli käymään siellä, ne kolme miestä, ne oli enkeleitä, ja ne sanoi, että Saaralla on niin kuin vuoden päästä tästä lapsi. Niin kyllä Saaralla oli vuoden päästä siitä lapsi, vaikka Saara nauroi, hän oli epäuskonen. Koska se oli inhimillisesti täysin mahdoton, hän oli varmaan joku 90-vuotias siinä vaiheessa, ja Abraham oli jotain 100-vuotias. Niin inhimillisesti hän se oli täysin mahdotonta. Niin mä tarkoitan sitä, mä luulen, että tärkeet on, että me ei niin kuin jäädä siihen, että jos me välillä kaadutaan, välillä luovutetaan, me ei jakseta, niin ettei me jäädä. Ja mä uskon, että Jumala pitää kyllä tästä huolen, koska mä oon huomannut, mä oon nyt vähän välimaannut maassa ja itsesäälis ja itkenyt paljon ja ollut taistelu ja mä oon luovuttanut vaikka kuinka monta kertaa. Mä sanoin, että Jumala, mä en pysty tähän ja tästä ei tule mitään, tai ihan kauheata ja on niin kova se vastustus ja hyökkäykset ja ajatukset ja se painostus ja kaikki. Ja tää on nyt ihan niin kuin mä uskon ja kaikki nämä
puhujat puhuu myöskin, että maailmanlaajuinen tämä nyt, niin tavallaan Jumala aina sanoo, sit lähettää jonkun sanan tai pistää jonkun toisen, vaikka mun tietämät rukoilee mun puolesta tai hän puhuu mulle itse, että hän aina hän sit nostaa jossain kohtaa kuitenkin mut ylös. Ja mä haluan nyt jakaa jotain tällaisia, mitä hän on muun muassa mua nostanut ylös. Että jotenkin, tämä ei tarkoita sitä, että mä olisin tärkeämpi kuin te. Että mä haluaisin kerskua, että Jumala teki mulle näin ja näin. Vaan mä haluan niinku, koska mä ajattelin, että ei mun elämässä ole mitään niin hienoa, mitä mä voisin kerskua. Koska ei mun teois ei ole mitään sellaista. Niin mä ajattelen, että mä haluan kertoa, mitä Jumala on tehnyt. Koska te saatte siitä paljon enemmän. Niin koska teillä on sama Jumala. Teillä on sama Jumala kuin mullekin. Ja hän on ihan yhtä voimallinen teitä kohtaan. Ja hän rakastaa teitä ihan yhtä paljon. Niin ensinnäkin mä haluan sanoa tästä, kun mä koin, että tosiaan se leskivaimo juttu, Jumala ihan tässä vähän aikaa sitten puhuu. Niin kun mä ajattelin, mä vaan sanoin Jumalan mielessä. Mä sanoin, että mä oon niin kun, et en mä enää edes pysty niin kun kolkuttaa siihen, että jos mä oon nyt se niin kun vastaavassa paikassa kuin se leskivaimo siellä tuomarin ovella. Niin mä sanoin, että mä oon semmoisessa tilassa tällä hetkellä, että mä vaan makaan siinä maassa, siinä kynnyksellä. Että mä en pysty tekemään mitään muuta. Ja mä koen jotenkin, että Jumala halusi sanoa, tässä on ehkä nyt joku, joka kuuntelee, että Jumala on nähnyt, että säkin niin kuin, sä makaat siinä kynnyksen edessä, siinä oven edessä. Että sä et enää et pysty kolkuttaa siihen oveen, et ole pystynyt enää edes rukoilemaan. Mut se pointti on se, että tässä on tämä ihanaa juttu, että sä et ole lähtenyt pois kuitenkaan. Vaan sä odotat edelleen, että joku tulisi avaa sen oven. Niin silloin sä et ole luovuttanut. Ja mä haluan jakaa semmoisenkin, kun ihan tosiaan, niin kun, oliko se tänään, niin mä olen nyt melkein joka päivä, kun mä olen tarvinnut niin paljon rohkaisua, niin mä olen sanonut Jumala, että anna mulle taas tänään joku reemasana. Anna mulle joku sana, anna joku sana tavalla tai toiselle. Sitten Jumala on niin kun antanut eri tavoin. Ja sitten niin mä koen, että mä jaan tän nyt sen takia, koska tää on varma, jos sä pystyt ottaa vastaan, niin tää voi olla myös sun sana. Et yksi uskova laittoi mulle tekstiviestin tänään, ja hän sanoi, että sain sulle sanat. Hän tarkoitti, että niinku Jumalalta välitettäväksi mulle. Ja mä en ole nyt jutellut tämän ihmisen kanssa, ei hän hirveästi tiennyt, että mitä mun elämässä tässä nyt on tapahtunut, niin en ole nyt vähän aikaa jutellut, niin ei hän voinut tietää sillä tavalla mun tilannet. Niin hän kirjoitti näin, mä kirjoitin oikein ylös tähän näin. Olen kuullut rukouksesi, katso valoon päin. Eli kun me niin helposti ruvetaan katsoa sitä pimeyttä, mitä tässä meidän ympärillä tuntuu melkein, että se uhkaa niin kuin nialasta meidät. Tai sitten me katsotaan sitä pimeyttä niiden toisten ihmisten elämästä, kenen puolesta me rukoillaan, niin ei. Että katsotaan sinne valoon päin. Ja sitten yhden mun ystävälle tuli sana ihan pari päivää sitten, tämmöinen sana kuin Loppusuora. Ja mun piti oikein, niin mun mielestä se oli siis niin valtava sana, että mä halusin senkin nyt jakaa teille, koska mä uskon, että me ollaan nyt loppusuoralla. Eli kun me ollaan käyty tätä, niin kuin mehän kaikki, tämä on vähän niin kuin kilpailu, ja sit mä ajattelen ainakin niin, että sit kun tulee, niin kuin, totta kai sit se lopullinen maali on se taivas, kun päästään taivaaseen, mutta niin kuin tässä matkan varrellakin, niin monissa asioissa, kun niin saadaan rukousvastauksia tai saadaan vaikka joku läpimurto, niin se on niin kuin me oltaisiin semmoista kilparataa juostu tai maratonia jopa, jos on pitkä aika mennyt. Ja sitten lopulta, kun me päästään sinne maaliin, niin se tarkoittaa, että sit se on se vastaus. Sitten se tapahtuu se asia. Ja niin mä oon ollut kanssa niin väsynyt, että mä oon kokenut, että mä oon niin kuin, että vaikka mä olisin jo kuin lähellä maalia, että vaikka mä olisin niin lähellä, mä niin kuin melkein näkisin sen jo, niin mä en enää jaksa niin kuin askeltakaan. Että on niin kuin niin hirveetä. Mä just katoin, nyt mun on pakko ihan niin kuin näyttää. Tää on itse asiassa Disneyn leffa, tämmönen kuin Iron Will.
olisikohan se suomennettu Lumikenttien sankari, tämmönen varmaan aika vähän vanha leffa. Taas tässä mä näytän, mulla sattuu olemaan tää leffa. Niin, niin tässä on tää poika, tän nimi on Will, ja sitten tässä on tää hänen johtajakoira. Hänellä on koiravaljakko, ja hän osallistuu semmoiseen valtavan pitkään, kestiköhän se viikon ja jotain 1000 mailia, mä en muista niitä, se oli ihan hirvittävän pitkä matka jossain siellä Kanadassa, Amerikassa ja siellä vielä talvisaikaan, eli oli lunta ja montakymmentä astetta pakkasta niin kuin ääriolosuhteissa, niin valtavan pitkä matka, niin siihen sai osallistua, ketkä nyt osallistukaan koiravalikoilla, ja sitten se voittaja sai, oliko se nyt 10 000 dollaria vai mitä. Ja tämä poika oli kaikkein nuori, hän oli 17-vuotias, ne kaikki muut oli semmoisia karskeja miehiä, ne osallistujat, ja siinä oli sitten kaikenlaisia seikkailuja ja muuta, ja mä muistan, kun tämä poika, silloin oli tiettyjä syitä, mä en nyt paljasta kaikkea, eikä ne ole nyt tässä merkittävä, mutta silloin oli unelma ja silloin oli ne tosi vahvat, semmoinen tosi vahva motivaatio päästä sinne maalle ja voittaa se kisa. Ja sitten hän oli niinku valmennettu sitä ennen, semmoinen hänen intiaaniystävä oli valmentanut ja hän sanoi, että sun pitää niinku nukkua, mitä lähemmäs se päämäärä tulee, niin nukkuu koko ajan yhä vähemmän ja ajaa aina pidempään, koska siinä ei ollut mitään semmoista, että ne pystyi ne koiravaljakko kuskit, jos ne halusi vaan niin kuin sitä reittiä edetä, niin saihan ne yölläkin ajaa, mutta kun totta kaihan ne yleensä sitten pysähtyi jo niihin tiettyihin majapaikoihin, niin tämä oli tämä poika siitä erikoinen, että vaikka hän oli niin nuori, niin hän lähti aina, hän teki just niin, että mitä lähemmäs se tuli se määränpää, niin hän lähti aina aikaisemmin, hän nukkua yhä vähemmän, ja sitten hän oli ihan aivan loppu. Hän oli melkein kuolemankielis, ja oli paleltumia, oli ties ihan hirvittävässä kunnossa, aivan väsynyt niin kuin unen puutteesta ja kaikesta siitä rasituksesta. Ja sitten siellä oli vielä myös ollut kaikki vaaroja ja hengenvaarallisia tilanteita, ja niin kuin, ettei se ollut vaan se matka, vaan niin kuin oli tullut kaikenlaisia niin kuin takaiskuja ja reki oli mennyt rikki ja koira oli ammuttu ja ties mitä kaikkea, eli niin hirvittävä määrä vastoinkäymisiä, että mitä vaan oli ikään kuin joku pystynyt kasaamaan, koska häntä yritettiin saada lopettamaan se kisa kesken. Ne muut kilpailijat niin kuin houkutteli, välillä ne uhkaili, sitten ne niin kuin kyseenalaisti just hänen identiteetinsä, että ei susta oo tähän, että kuule meepaa kotiis, ja ettei sitten kuule, että miten sulla käytäisi sun koirille, että kuule, niin kuin, että yritettiin pelotella, sitten yritettiin väkivalloa, sitten häntä yritettiin lahjoa rahalla, että jos sä nyt lopetat kesken, niin sä saat näin paljon rahaa. Elikkä kaikki mahdollisia manipuloinnin keinoja yritettiin. Ja mä koin, että kun mä katsoin tän just ihan nyt tässä viimeisen vuorokauden aikana, niin jälleen kerran, toi on tosi hyvä leffa, niin mä koin, että tässä me ollaan tämmöisessä samanlaisessa kilpailussa nyt. Me ollaan, ja se siis nyt me ollaan jo loppusuoralla, mä uskon näin. Nyt me ollaan loppusuoralla, siihen maaliin ei ole enää pitkä matka. Ja kun me ollaan niin pitkä ja rankka matka, on tullut näitä hyökkäyksiä, meitä on yritetty saada lopettamaan, meillä on valehdeltu, meidän identiteettiä vastaan on valehdeltu ja hyökätty. Ja sitten on ehkä yritetty lahjoa meidät pois tästä kisasta, saatana esittänyt kaikenlaisia paljon helpompia vaihtoehtoja. Niin, mutta me ollaan kuitenkin, että ei, me mennään tämä kisa loppuun asti, me ei luovuteta kesken, me mennään loppuun asti. Niin sitten tässä on niin valtava se viimeinen kohtaus, kun tämä on enää. Mä katsoin, että itse asiassa muuten myöskin, mitä kun se mun ystävä oli saanut sanan loppusuora, että mitä se tarkoittaa, niin googlein joku Wikipedian kautta niin kuin siellä, niin se tarkoittaa, että onko se niin kuin juoksukilpailun tai jonkun kilpailun, onko se viimeiset 400 metriä. Että se on se viimeinen suora silloin. Monestihan, jos nyt olisi joku lyhyempi kilpailu tai matka, niin joku juoksija voisi vaikka tehdä loppukirin silloin tai jotakin, mutta nyt kun tässäkin kohtaa oli kysymys ihan valtavan pitkästä matkasta, jotain tuhansia kilometrejä yli viikkoja, niin kuin äärimmäinen fyysinen rasitus ja kaikki, ja mä uskon, että me ollaan niin kuin siinä me uskovat tällä hetkellä, niin tämä poika oli voittamassa tätä kisaa. Ne kaikki muut kokeneemat, kaikki oli siellä hänen takana, niitä ei edes näkynyt. Ja hänellä oli just, hän tuli just sinne loppusuoralle. Ja hänellä oli ehkä just, hän näki jo sen maalin. Siellä oli se maali, ei viiva, vaan se semmoinen naru. Ja
Sit siellä oli hirvittävä määrä ihmisiä, ne hurras ja ne tsemppas ja huusi ja kaikkea. Mutta tämä poika oli niin väsynyt, että kun hänellä on se reki siinä koirien, minkä jalaksilla hän seisoi, niin hän kaatui. Hän ei edes pystynyt enää edes seisomaan niillä jalaksilla, kun hän oli niin loppu ja väsynyt ja hän ei välitä. Hän ei vaan jaksanut enää. Hän ei vaan jaksanut. Sitten hän kaatui sivuttaen, se reki kaatui maahan ja koirat jäi siihen ja sit ihmiset oli ihan järkyttyneet, kun se on enää se 400 metriä. Ja sitten sit alkoi vähän ajan päästä kuulua sieltä koireen haukkuun, niin sieltä alkoi tulla, että hän oli niinku menettämässä sen, kun hän oli saanut sen etumatkan. Ja kaikki ne uhraukset, mitä hän oli tehnyt koko sen viikon ajan ja kaikki, ne oli valumassa ihan niinku hukkaan. Niin sitten ne koiratkin, ne yritti niinku hirveänä, niinku, että mennään nyt, ne yritti vetää, mutta eihän ne saanut, kun se reki oli kaatunut. Ja eihän tietysti kukaan saanut auttaa sitä poikaa sitten. Niin sitten ne ihmiset keksi, että kun niillä koirilla oli tämmöinen muutaman sävelen semmoinen vihellysääni, mistä ne koirat tiesi aina, että nyt lähdetään liikkeelle, niin ne keksi, niin ne rupesi kaikki, koko yleisö, siellä oli kymmeniä, ehkä 100 ihmistä, niin ne alkoi kaikki sitä säveltä niin kuin laulamaan tai viheltämään. Niin ne koirat alkoi reagoida, tietenkin ne rupesi niin, ja sitten se alkoi se johtajakoira vielä, niin vetää oikein, mitä se ei normaalisti tee tuolla tavalla. Ja sitten se jotenkin se niin kuin havahtui hereille, tai se, mä tiedän, oliko se puoliksi nukuksissakin se poika, niin se sai niin kuin jotenkin sen kaatuneen reen niin kuin nostettu. Ja sittenhän ne koirat, kun, niin siis se oli ihan niiden koireen ansio, kun sieltä tuli sitten ne paljon niin kuin virkeämmät, paljon vanhemmat miehet, kokeneemmat miehet, koiravaljakkoinen, niin sieltä tuli just yksi, joka niinku ihan, että hän voitti ehkä niinku joillakin senteillä vaan sitten lopulta, että se meni niin nippanappa se hänen voitto. Mutta mä koin, että niinku, et me ollaan niinku just tässä loppusuoralla, just niin kuin tämä poika, tämä Iron Will, tämä Will-niminen poika. Niin, niin mä haluan uskoa, että Jumala haluaa nyt rohkaista meitä, että nyt tässä kohtaa, että ei nyt... Että nostetaan se reki, jos se on kaatunut. Ja Jumala voi antaa meille sen niin kuin voiman meidän askeliin. Me jaksetaan siihen maaliin saakka, mikä niin kuin näkyy jo tai häämöttää. Ja se voitti se poika ja se pääsi maaliin. Tämä oli se happy end. Ja sitten sit mä koen, että mä haluan jakaa vielä semmoisenkin, että niin mä katsoin... Tästä tuli nyt aika paljon kaikkia leffoja, mutta katsoin Maija Poppasen paluu, niin se mä oikein, taas mä olin varmaan taas sinä päivänä, että Jumala anna mulla taas reemasana, niin mä katsoin, niin mä kirjoitin oikein ylös, mitä se sanoi yhdessä vuorosanassa. Tää on aivan ihana. Hän sanoi näin, kaikki on mahdollista, jopa mahdoton on mahdollista. Maija Poppanen, eli nämä on Maija Poppasen sanat, eli se on se Raamatun kohta. Mikä ihmiselle on mahdotonta, se on Jumalalle mahdollista. Eli me unohdetaan niin helposti tämä. Ja me ruvetaan koko ajan, kun me ollaan ihmisiä, katsoa niin kuin vaan inhimillisesti näitä tilanteita ja meidän olosuhteita ja näitä asioita, niitä ihmisiä, itseämme. Ja kun ei sillä ole väliä, kuin kauhealta se tilanne vaikuttaa. Jos Jumalalla on kuitenkin kaikki hallinnassa ja jos hän kuitenkin koko ajan toimii kaikessa ja jos hän on vielä luvannut meille tehdä jotakin, niin hän tekee sen. Hänen tavat on usein erilaiset kuin meidän, hänen tiet ei ole meidän teitä. Ja sitten meidän on vaikea, kun me ei nähdä sitä työtä, mitä hän on tehnyt vaikka niiden ihmisten sydämissä ja tilanteissa ja kaikissa jutuissa, niin me ei nähdä sitä niin kuin välttämättä tässä matkan varrella. Sitten me nähdään se lopputulos, niin sitten me tiedetään, mutta siihen me tarvitaan just sitä uskoa ja kärsivällisyyttä. Ja sitten Sitten mä oon nyt tässä, istun lattialla ja tästä näkyy, tästä mun kulmasta näkyy niin kuin kahteen huoneeseen, sekä keittiön että olohuoneeseen. Ja mä oon tässä kulmassa, tuolla näkyy toi, että mä oon tavallaan niin kuin tässä kynnyksellä, voisi melkein sanoa, että tässä on kynnys tosi ihan lähellä. Niin mä ajattelin, että halusin nyt vaan eri kuvakulmankin välillä ja niin mietin, että tämä kuvastaa myös sitä, että me ollaan uuden kynnyksellä. Jotakin on nyt oikeasti muuttumassa ja tapahtumassa maailmassa ja Jumala on oikeasti tekemässä niin kuin nyt asioita. Ja sitten
Mitäs mun, niin mun piti vielä jakaa semmonen, että yksi päivä kun mä olin töissä Salossa asti, niin sit mä ajelin sitä moottoritietä Turku-Salo väli. Oli menossa töihin. Ja mä olin varmaan taas rukoillut jotain, että Jumala anna joku rohkaisu tai näin. Ja sit mä näin, että oli semmonen hirveä loskakeli, oli ihan hengenvaarallinen keli ja lunta joka puolelle ja näin. Ja enhän mä tietenkään, kun mä ajoin niin kovaa auton, niin pystynyt niin pysähtymään enkä katsoa taaksepäin. Mutta se, mitä mä näin, niin mun mielestä se oli tosi outo. Mä näin vastaan tulevalla kaistalla niin hirveätä vauhtia pakettiauto ajoi niin mua vastaan, niin kuin siellä moottoritiellä nyt ajetaan. Ja mun kohdalla, kun se oli mun kohdalla, niin, sen katolta, siis se näytti siltä, mä luulin, että kun se oli pakettiauto, niin mä luulin, että sen takaovi on avautunut vahingosta joku, ja sen lasti pääsee niin kuin irralle ilmaan. Koska se näytti siltä, niin kuin hänen niin kuin ikkunoista ja katosta olisi lentänyt valtavan, niin kuin, no semmoisia A4 kokoisia, valkoisia tyhjiä papereita ilmaan. Valtava kasa. Mä en ole ikinä nähnyt koko elämäni aikana mitään tällaista. Mä en ole nähnyt koskaan tapahtuvan. Ja enkä mä en ole semmoinen, mä en näe näkyjä. Mä en ole siis se, kun jotkut uskovat näkee näky, niin mä en tosiaankaan näe. Yleensä mä vaan näen vaan mielikuvia mielessäni ja näin. Niin mä rupesin miettimään, että tän on täytynyt olla näky, koska tää on niinku, mä jäin ihan hirveästi kun pohti sitä, miten tää on voinut, mikä se on voinut olla, mitä tässä on voinut tapahtua. Lähinnä mitä mä keksin oli semmonen, että no jos sen auton katolla oli lunta, ja sit se yhtäkkiä siinä kohtaa, just kun se tuli mua vastaan, niin se irtos, se katolla ollut lumi, ja sit se irtos tommosina laattoina, ja sit ne lensi ilmaan ne laatat. Mut eihän se niin siltikään, vaikka ne olisi ollut semmoinenkin, niin eihän ne voi millään näyttää papereilta, jotka lentää ilmassa. Sitten mä mietin, että onko se voinut heittää tahallaan jotain papereita ikkunasta, kun ei ehdi nähdä, kun siis vauhti on niin kova, keli oli niin vaarallinen. Mutta joka tapauksessa se näytti silti, kun valtava määrä papereja olisi lentänyt ilmassa, tyhjiä papereita, valkoisia papereita. Ja samana päivänä tapahtui tämmöinen asia mulle, niin mä uskon, että näillä on yhteys. Ja sen takia mä sitten lopulta nyt ajattelen, että se varmaan sitten oli joku niinku näky. Siis tämmöinen yliluonnollinen asia, mikä Jumala antoi vaan mun nähdä, että se ei oikeasti tapahtunut, mutta että se oli joku, mikä merkitsi jotakin, niin koska siinä oli ne paperit. Niin mä uskon, että se tarkoitti sitä, että Jumala niinku lähettää taivaasta viestejä mulle tai tämmöisiä valkoisia, puhtaan valkoisia papereita tulee taivaasta. Ja mä olin taas sit masentunut, kun mä tulin. Mun tuli ihan hirveä olo illalla, kun mä tulin töistä kotiin. Mä tuun tänne mä asun kerrostalossa, rappukäytävää. Ja Jumalan ennenkin, kun tuossa meillä on tuommoinen boksi, mihin ihmiset voi ottaa tavaroita tai kirjoita ja muuta, että siitä saa ottaa ilmaiseksi, niin Jumala on ennenkin mulle jotakin tiettyjä tavaroita tai asioita tai jotakin semmoisia juttuja, että mä oon kokenut, että ne on ollut niin kuin Jumalalta ja ne on rohkaissut tai tuonut mulle iloa, mä oon ottanut. Siitä tullut just oikein se aikaa siihen. Niin tää on ihan uskomaton, mä näytän tän nyt. Siinä oli joku laittanut tämmöisen rullan ja kun mä avasin sen siinä rappukäytävässä siinä samana iltana ja mä olin just masentunut ja tarvin taas rohkaisua, niin kun mä avaan sen, niin tässä, mä en tiedä näettekö tämän tekstin, siinä on tämmönen valtavan iso ja siinä lukee täällä. Elikkä hiukan lähempää, niin joo. Elikkä mä nyt luen mitä tässä lukee. Tässä lukee, this is where the story begins. Ja sit tässä on vielä nämä isot valtavat kirjaimet lukee story. Elikkä, this is where the story begins. Koska mä olin taas ajatellut, että no niin, tässä nyt tää on niinku kaiken loppu ja tähän nyt taas kaikki. Mä olin kaikki tämmösiä uhkakuvia, negatiivisia ajatuksia tulevaisuudesta ja että nyt on, että tämä varmaan vaan pahenee nämä mun asiat ja jutut ja tilanteet vaan pahenemistaan, niin Jumala halusikin sanoa mulle, että ei, että tämä on se, mistä se tämä tarina alkaa. Tämä on se kohta tässä, niin kuin, tämä on, mistä se tarina alkaa, niin kuin suomeksi. Ja storyhan on tarina tai tarina, joo. Elikkä sitä se siis tarkoitti, että Jumala haluaa sanoa, ja mä uskon, että hän haluaa sanoa niin kuin sullekin, että tämä ei ole loppu, vaan tämä on alku. Tämä ei ole jonkun tarinan loppu,
vaan tämä on se, mistä sun tarina vasta alkaa. Eli kaikki alkaa, että kaikki on ihan uutta, hienoa, Jumala, koska tätä se Lanakin koko ajan puhuu, Jumala tekee niin, kuin niin paljon nyt jotain semmoista uutta, ja Nate Johnston puhuu myös teksteissä ja videoilla, että jotakin semmoista niin uutta, mitä ei me olla edes nähty, me uskovatkaan, vaikka me oltaisiin monta kymmentä vuotta oltu uskossa, niin me ei ole koskaan nähty Jumalan tekevän semmoisia asioita kuin mitä hän tekee nyt maailmassa. Niin meillä on niin kuin oikeasti tosi jännittävät ajat edessä, Jumala käyttää tätä korona-aikaakin, tätä tilannetta nyt kun maailmassa, niin hän käyttää, niin kuin, sekin on vaan tavallaan semmoinen tietynlainen työkalu hänen kädessään, nämä tilanteet siis ihmiset on alkanut suhtautua ihan eri tavalla elämään ja kuolemaan, ja ynnä muuta, että kyllä tämän, niin kuin, kyllä tämän huomaa, että mä uskon, että ihmiskunta on jo muuttunut tässä viimeisten 2 vuoden aikana. Ja mä uskon, että Jumala pehmittää meidän ihmisten sydämiä niin kuin näiden koettelemusten ja näiden kauheittenkin asioiden kautta. Ja hän niin kuin, tavallaan muokkaa sitä semmoiseksi, mikä on niin kuin hänen tahansa, niin kuin lihasydämeksi. Meidän kivisydämet hän muuttaa lihasydämeksi. Ja joo, toi mun piti tosiaan näyttää tää, ja sit mä ajattelin, että tosiaan tässähän nyt on se paperi taivaasta, mitä mä olin nähnyt, että sen pakettiautosta lähti niitä papereita. Niin tässä se oli se Jumalan viesti nyt sekä mulle että sulle. This is where the story begins. Joo, this is where the story begins. Okei, ja sit sit mä koen, että pitää sanoa vielä jollekin niin, että mä joskus mietin, uskon, että ajatus on Jumalasta, mutta tietysti koetelkaa kaikki, mutta että varmaan koskee jotakuta kuuntelijaa, että sä oot ollut niin kuin sekä maailmassa elänyt, maailman ihmisten joukossa, semmosena, että sä et ollut siis uskossa, tai sitten, että sä oot niin kuin hylännyt Jumalan, kulkenut omilla teillä, ja sit sä oot ollut myös uskovien joukossa, sä oot ollut niin kuin seurakunnissa ja kirkossa, ja sä oot tullut niinku kummassakin joukossa. Niinku, ja sä oot kärsinyt myöskin kummassakin joukossa ollessasi. Sulla ei ole ollut todellakaan helppoa elämää. Niin tavallaan tässä on se, että Jumala on sallinut tämän, koska hänellä on sulla niinku tehtäviä. Hän haluaisi niinku käyttää sua, koska niin kuin tekemään sillan näiden 2 maailman välille. Koska sä oot ollut kummassakin, niin sä tiedät, mitä on elää siellä maailmassa, ja sä tiedät, mitä on elää, minkälaista on olla uskovien parissa. Niin silloinhan sulla on semmoinen potentiaali sussa ja sun elämässä, sä voit auttaa niin kuin sekä niitä ihmisiä, jotka on siellä uskovien joukossa, että niitä, jotka on siellä maailmassa, ja varsinkin sit vielä semmosia, jotka monet uskovathan on ollut välillä maailmassa ja sitten taas, tai niin kuin omilla teillä ja palannut sitten taas Jumalan luo, niin sä ymmärrät myös niitä. Niin Jumalalla on sulle niin kuin suuri tehtävä, että älä niin kuin sitä kadu sinänsä sitäkään, että sä oot ollut maailmassa tai omilla teillä, koska sekin on käyttövara Jumalan kädessä. Jumala tulee siitäkin niin kuin, jotenkin niin kuin antamaan sulle aseita ja niin kuin siitä tulee sulle semmoinen niin kuin käyttövara ja semmoinen viisaus, mitä sä tulet tarvimaan. Niin tämmöinen vaan tuli mieleen, mutta koetelkaa kaikki. Ja nyt mä varmaan sain sanottua kaikki, niin kuin mitä mä olin tähän kirjoittanut ylös, että mitä mun piti muistaa sanoa. Ja oikeastaan niin mä luulen, että voisi ehkä varmaan niin kuin rukoilla tässä nyt lyhyesti, kun nyt mä oonkin puhunut näin kauan. Mutta niin kuin se pointti oli se, että mä halusin senkin takia puhua tämmöisiä henkilökohtaisiakin asioita, että mä halusin niin kuin olla oma itteni. Ja mä uskon, että Jumala käyttää meitä omana ittenämme, niin kuin myös sua. Että sä saat olla oma itsesi, mikä on se sun tapa evankelioida, puhua ihmisille Jumalasta, jakaa sun asioita. Kaikki niin kuin taiteen muodot, kaikki luovuus, kaikki värit. Jotenkin, et ei meidän tarvitse niin kuin olla jotenkin, että me on rajoituttu johonkin tämmöiseen, miten mä tämän nyt selittäisin, niin kuin johonkin tämmöisiin
että okei, että Jumala voi ylistää vaan tällä tavalla. Tai rukoilla voi vaan tällä tavalla. No sä voit rukoilla vaikka tanssien. Sä voit mennä vaikka kadulle tanssimaan ja se on sun rukous Jumalalle. Tai se on sun ylistys Jumalalle. Tai sä voit laulaa epävireisesti autossa täysillä, kuunnella jotain biisiä. Ja se on Jumalan mielestä maailman sulosointuisimpaa musiikkia. Koska hän näkee, että sä ylistät häntä. Se on sun niin kuin, ja hän nauttii ylipäätään muutenkin siitä, että sä oot oma itsesi. Ja Jumala haluaa, että me oltaisiin vapaita. Siellä on, että missä Herran henki on, siellä on vapaus. Tämmöinen Raamatun kohta on. Ja tämä ajatus toistuu. Ja joka poika tekee vapaaksi, niin se on todella vapaa. Ja sitten Jeesus sanoi, että te tulette tuntemaan totuuden, niin totuus tulee tekemään teidät vapaiksi. Niin jotenkin mä haluan jakaa just nimenomaan tätä vapautta, ettei me oltaisi semmoisen niin kuin uskonnollisuuden kahleissa tai yritettäisiin suorittaa jotain tai yritettäisiin olla niin kuin joku muu, vaan me löydettäisiin se meidän oma tapa, persoonallinen tapa ylistää Jumalaa, rukoilla Jumalaa. Ja just, että sitten on ne meidän kahdenkeskiset hetket Jumalan kanssa, niin ei niiden tarvitse olla samanlaisia kuin muiden. Ei, koska me ollaan erilaisia. Jumala puhuu meille kaikille eri tavalla, koska me ollaan erilaisia ihmisiä. Että niin siinäkin kannattaa olla tarkka, ettei sano, mäkin olen niinku tajunnut tämän, ettei niinku kannata koskaan, että jos joku kertoo sulle, että Jumala puhuu mulle näin, sano näin, ja sitten Jumala vaikka puhuu jonkun ihmisen kautta tai koiran kautta tai elokuvan kautta, tai miten nyt sitten kukakin kokeekin sen Jumalan puheen, niin ei koskaan kannata sanoa sille ihmiselle, että no toi nyt ei ainakaan voinut olla Jumalasta. Siis se on eri asia, jos se on täysin Raamatun vastasta, ja niin kuin, että se on niin kuin ihan selkeä, mutta tarkoitan niin kuin sitä, koska me ei voida tietää, koska me ei olla se toinen henkilö, ja Jumala puhuu sillä toisella henkilöllä kuitenkin eri tavalla, kun hän puhuu meille. Ei hän puhu sillä toisella henkilöllä samalla tavalla kuin meille. Joskus hän puhuu, mutta ei me voida kyseenalaistaa, koska emme olla oltu siellä kuulemassa. Ja parempi antaa olla, koska mä koen, että se ei ole niin kuin meidän asia oikasta. Koska sitten siinä on just se, että jos Jumala on puhunut sillä toisella ihmisellä, ja se on herkkä ja arka ja semmoinen, että hän saattaa masentua jopa siitä, jos me mennään höläyttää jotain tällaista. Tai sitten hän saattaa jopa hylätä sen sanan, mitä Jumala on hänelle antanut, tai lupauksen ihan sen takia, kun hän ajattelee, että ehkä se ei sitten voinutkaan, ei se sitten varmaan ollutkaan Jumala. Että meidän pitäisi olla kauhean varovaisia, ettei me mentäisi kellekään sanomaan. Että me oltaisiin sitten niinku hiljaa ja koitettaisiin niinku rohkaista, koska mä huomaan, että mulla on käynyt joskus näin, että joku on, jos mä oon mennyt, kun mä oon tämmönen, että mä haluan jakaa kuitenkin mulle itsellekin tärkeä asioita sitten joillekin ihmisille, niin joku on saattanut sanoa, että no ei toi ole voinut, sit se ei ollut Jumalasta. Ja sit mä huomaan, että se sit jää sinne kuitenkin taustalla vaikuttaa se toisten ihmisten. Niin mä tiedänkin, meidän täytyykin rukoilla sitä, että koska me ihmiset nyt ei olla kukaan, me ei olla täydellisiä, me tullaan sanoneeksi, höläyttäneeksi kaikenlaista toisillemme ja näin, mutta ettei me jäätäisi sinne toisten ihmisten väärien sanojen alle, taikka luokittelujen tai leimojen alle, tai sitten voi joku ihan parjata ja kirotakin meitä, puhuu pahaa ylipäätään meidän tietämättäkin. Että me jäätäisi tämmöisten niin kuin toisten puheiden painostuksen alle tai näin, vaan että me oltaisiin vapaita koko ajan. Että me oltaisiin siinä vapaudessa, mihin Jeesus on tarkoittanut meidät, että me ollaan koko ajan. Täydessä vapaudessa, että me oltaisiin täysin vapaita ja ettei meidän tarvitse tarkkailla itseämme, että eikö me nyt kaikki, sanoinko me just oikeat sanat, jos me nyt kerroin tuolle henkilölle jotakin Jeesuksesta, niin olisiko mun kuitenkin pitänyt sanoa jotain muutakin tai tehdä jotain muuta, että me oltaisiin niin kuin, me mentäisiin siinä virrassa, niin kuin siinä flowssa, siinä pyhän hengen virrassa. Ja mä uskon, että siinä jos me ollaan, niin silloin me ollaankin vapaita, eikä me silloin niin kuin tarkkaillakaan itsemme. Me vaan mennään ja rakastetaan ja sit mä haluan vaan sanoa tän niin kuin, siis jotenkin esimerkiksi, ennen kuin rukoillaan, niin tääkin oli taas yksi koiravaljakkoleffa, niin siinä oli ne vei postia koiravaljakolla Alaskassa jossain, silloin kauan sitten ennen lennättimen tuloa, niin tämä oli yksi elokuva, niin
se oli tosi ihana, kun siinä oli tämä koiravaljakko kuski tai se ajaja. Ja siinä oli, hänellä oli nainen siinä mukana aina, että nainen ja mies aina, ja sitten oli ne koirat. Niin se nainen sanoi jollekin siinä leffassa, hän sanoi, että tämä mies, että se ajaa aina, sen, kun sillä oli pitkä se postireitti, ja sitten sen piti aina olla tiettyyn aikaan aina siellä jossain kaupungissa, jossain postitoimistossa, niin kuin tuomassa se postisäkki ja näin, ja ottamassa postit taas sieltä. Hän sanoikin näin, että se on monta vuotta jo ajanut tämä mies niin kuin hän ehtisi ajoissa sinne määränpäähän. Mutta hän ei ole vielä kertaakaan ollut ajoissa. Mutta joka kerta hän ajaa, hän aina, se lähti aina uudelleen, se, kun se tietenkin ajoi sitä samaa reittiä aina, se oli pitkä reitti, niin lähti tavoitteenaan ja hän ajatteli, että hän aina ajoi niin kuin hän sillä kertaa ehtisi ajoissa. Niin mun mielestä sehän on sama kuin usko. Ja musta se oli todella ihailtava ja kaunista. Ja musta jotenkin, ja siis, että jos ihminen ei, miten hän, tämäkin mies, niin aina uudelleen ja uudelleen uskottu, nyt hän ehti ajoissa, että hän vielä viimeksikä ehtinyt, ja hän oli jo tätä vaikka kuinka monta vuotta tehnyt, niin sitten hän siinä onneksi kävi lopuksi niin, että sitten just sillä viimeisellä kerralla, niin hänellä tuli uusi koira, niin se oli niin mahtava, niin sitten hän ekan kerran hän ehti ajoissa ja kaikki hurrasi, se oli valtava voitto. Mutta hän ei niinku koskaan menettänyt sitä uskoa, että hän ehtisi kuitenkin ajoissa. Ja mun mielestä se on tosi ihailtavaa. Se on niinku semmoista lapsen uskoa, että nyt tällä kertaa nyt me ehditään ajoissa. Ja mä ajattelen, että vitsi kun voisi elääkin elämänsä niinku näin, että aina ajattelisi näin positiivisesti asioista. Joo, mutta rukoillaan nyt vielä tässä lyhyesti. Joo, Pyhä Henki johdata, mitä mä rukoilen. Jeesuksen nimessä, niin väistyköhän mun ja kaikkien katsojien, jotka tätä videoa katsoo, niin yltä ihmisten pahojen puheiden vaikutukset, kiroukset, ihmisten pahat sanat, ihmisten katkarat perusodotukset, niin kuin oikein pyyhkiytykö Jumala pyyhi meidän yltä pois, niiden pahojen sanojen, kirousten, parjausten vaikutukset ja painostus ja se kuoleman henki, mikä on tullut sitä kautta myös. Ja kaikki ne ihmisten valheet ja saatanan valheet, mitä se on meidän ylle puhunut, niin väistyköön myös tällä hetkellä Jeesuksen nimessä meidän yltä pois painostamasta. Ja myöskin mä murran kaikki tällä hetkellä Jeesuksen nimessä, kaikki ihmisten sanomat väärät sanat, valat, väärät niin kuin lääkärien semmoiset kuolemadiagnoosit, ja ennustukset, ja että ei ole paljon elinaikaa, ja niin kuin tämmöiset negatiiviset nimenomaan diagnoosit meidän yltä, vaikka ne olisi ollut niin kuin periaatteessa pitänyt paikkansa, niin mä murran niidenkin vallan meidän yltä, ja mä murran myöskin ihmisten väärien sanojen vaikutukset, väärien profetioiden, väärien näkyjen, ilmestysten, väärien rukousten voiman ja vallan ja väärien profeetioiden ennustuksen Jeesuksen nimessä. Kaikkien tämmöisten väärien Jeesuksen nimessä mä murran niiden valmeen yltä ja tulkoon meille täydellinen vapaus Kristuksessa, että me ei pelätä ketään muuta kuin Jumalaa. Me ei pelätä ketään muuta kuin Jumalaa. Ja että et meillä voisi merkitä vaan se, että jos Jumala hyväksyy meidät, niin se riittää. Että ei meidän tarvitse hakea toisten ihmisten hyväksyntää. Jumala, tee meistä jotenkin niin kuin rakkaudessa ja totuudessa niin kuin tosi, tosi vapaita. Pyhä Henki, vaikuta meissä joka päivä enemmän ja enemmän. Tee tilaa, raivaa tilaa niin kuin meihin, että me oltaisiin koko ajan vapaampia, vapaampia. Herra, koska se on niin ihana, että sä oot sanonut itse Raamatussa, että siellä missä on Herran henki, siellä on vapaus. Niin sehän on aivan ihanaa. Mun mielestä silloin se tarkoittaa sitä, että jos jossakin on se vapaus, niin sä tiedät, että siellä on, Jumala on siellä. Niin ei siellä ole mitään niin kuin rajoituksia, suorituksia. Ne fariseukset yritti Raamatussakin, niin ne oli niitä uskonnollisten tekojen tekijöitä ja suorittajia. Ja kuitenkin niin sä Jeesus, sä rikoit kaikki rajat, semmoiset traditionaaliset jutut ja muut. Ja sä olit Jeesus todella vapaa, sä oot meidän esimerkki. Niin Jeesus, vapauta sä meet siihen Jumalan lasten vapauteen, että me ei oltaisi enää orjia, ihmisten orjia, eikä muutenkaan millään tavalla minkään orjia, vaan me oltaisi Herra, niin kuin Jumala, sun vapaita lapsia. Herra, rakkaudessa ja totuudessa.
Ja Jumala, näytä meille, kuin uskollinen sä oot, ja anna meille voima siihen loppusuoralle. Anna voima loppusuoralle, Isä, kun se maali, mä uskon, että se maali on niin lähellä, meidän vastaukset on niin lähellä, niin mä pyydän Jeesuksen nimessä, Isä, anna ja anna rohkaisuja, puhu ihmisille unien kautta ja tavallisten arjen asioiden kautta ja tuntemattomat ihmiset puhuu tosi erikoisesti yhtäkkiä katsojille ja mullekin myöskin, että et sä puhut niinku tavalla ja toisella, voit puhua lasten kautta ja eläinten kautta ja tuntemattomien kautta ja tuttujen kautta. Ja Herra, jotenkin Jumala, vapauta meitä. Kiitos, että sä muutat meitä koko aika ja me ei pysytä muuttumatta. Jos me vietetään, kun me ollaan Jumala sun kanssa ja vietetään sun kanssa aikaa, niin me ei pysytä muuttumattomina. Se on täysin mahdotonta, koska kaikki, jotka on Jumala sun lähellä, niin muuttuu väkisin. Niin Herra, kiitos, että todellakin mekin ollaan siinä muutoksessa koko ajan, ja koko ajan meissäkin tapahtuu uutta, ja me muututaan. Ja Jumala, me ollaan sun kuvan kaltaisia, ja tuotetaan sul kunnia, ja Herra, sä oot tyytyväinen, Herra, siihen. Ja meidän jokaisen, niin kuin mitä sä oot meissä luonut, ja Herra, meidän jokaisen sielu on samanarvoinen. Jokaisen ihmisen sielu on samanarvoinen. Sen tähden, koska sen hinnan on määrännyt Jeesus, joka kuoli kaikkien puolesta. Me ollaan samanarvoisia kaikki. Niin ei me voida, Herra, silloin tavallaan halveksua ketään ihmistä ajatella, että tämä on vähempi arvoisempi kuin tämä toinen. Vaan meistä on kaikista maksettu sama hinta. Me ollaan kaikki samanarvoisia. Me ollaan kaikki samanarvoisia. Huolimatta siitä, millaisilla asemissa me ollaan työelämässä tai tässä maailmassa muuten, niin vaikka joku olisi siivooja tai joku olisi kuningas tai presidentti tai hallituksessa tai ihan sama, onko korkealla paikalla tai alhaisessa paikalla tai missä tahansa, niin sä kuitenkin näet meidän jokaisen työn joka päivä ja voidaan tehdä kaikki niin kuin Jumala sulle ja sä maksat meille palkan. Okei, Jumala, jää sä puhumaan ja Herra, vapauta ja Jeesuksen väistykö kaikki semmoinen kuoleman henki ja painostus ja kaikki kiduttavat henget, Herra, mun ja katsojen yltä nyt Jeesuksen nimessä ja tulkoon niin kuin sun Jumala, sun elämän henki, käykö läpi kaikki alueet meissä ja Jeesus, herätä sä meidät eloon ja kaikki ne kuolleet alueet, missä se poltettu maaki, missä ei voi kukaan muu edes kulkea, koska siellä aiheutuisi niin paljon vahinkoa, se on niin poltettu ja raiskattu maa. Niin meidän elämässä, niin ainoastaan Jumala, sä voit kulkea siellä aiheuttamat lisää vahinkoa ja sä oot ainut, joka saat sen Herra parannettua sen maan. Ja siitä poltetusta maasta tulee kauniimpi, se tulee puhkeamaan kukkaa, siellä tulee olemaan valtava kukoistus ja valtava hedelmä siellä maassa, koska se tulee olemaan kauniimpi kuin mitkään muut maat sen tähden, että tämä maa tarvii Herran kättä parantuakseen, mutta ne muut eivät. Tämä oli muuten myös profetaalinen sana, kun mä sain tämän yhdelle henkilölle, kun rukoiltiin, niin se tuli mun kautta, niin tämä oli tosi valtavan kaunis. Mä haluan jakaa sen myös nyt teille, jotka koette, niin se poltettu maa, niin se tulee heräämään eloon ja siitä tulee kauniimpi kuin niistä toisten ihmisten maista, joita ei poltettu, koska ne ei tarvinnut Herran kättä parantuakseen. Mutta kun Jumala koskettaa jotakin, niin siitä tulee jotenkin paljon kauniimpaa kuin mistään muusta. Niin tämäkin rohkaisun sana haluan vielä tähän jakaa. Ja olkaa siunattuja ja olkaa omi itseänne. Jumala rakastaa niinku teitä just sellaisena, kun te olette niinku oikeasti, ilman mitään semmoisia fasadeja ja imagoja tai muita kulisseja. Jumalan edessä ei tarvitse feikata mitään. Me voidaan olla se, mitä me ollaan. Ja Jumala, mä pyydän vielä, että auta, että kaikki vois kokea, katsojat ja mä, niin me edelleen voitaisiin kokea niin kuin sun valtavaa hyväksyvää isän rakkautta, että niin kuin sun isän silmät seuraa, Herra, meitä joka päivä semmoisena rakastavina ja lempeinä, Herra, kaikissa meidän arjen askareissakin, Isä. Ja kiitos, Isä, että sä haluat olla niin kuin mukana meidän elämässä, niin kuin kaikessa, mitä ikinä, pienimmissäkin asioissa, mitä me tehdään, sä haluat olla mukana siinä. Sä haluat olla osa sitä,
isä. Sä rakastat, sä haluat täytä koko meidän maailma. Sai siis sä oot täällä meidän maailmassa, mutta se mikä on se meidän oma maailma, niin täytä se meidän oma maailma, Herra, ihan kokonaan. Aamen. Ja koetelkaa kaikki, pitäkää se mikä on hyvää ja näin. Okei, siunausta ja hyvää tätä uutta vuotta 2022.